Now we have number 40. Gaudeus out of gray flannel, Oldenburg. Eli näin areenalle tuli numero 40. Ori Varsa, Gaudeus. Varsa on syntynyt 18.6.2017. Rekisteröidään Oldenburgin. Kasvattaja ja omistaja Tuuli Heltimoinen. Varsan isä Gray Flannel, emän isä Negro ja emän isä Julio Mariner. Saadaanko vähän parempi sivuprofiili Varsasta? Pitkäjalkainen, hyvä tyyppi, erittäin ylämäkeen rakentunut varsa. Ryhdikäs, korkeajalkainen, lihaksikas, maskuliininen ori, ilmeikäs pää, voit lähteä liikenteeseen. Trot please, ravia. Työntää hyvin maasta irti. Aktiivinen, hyvin ylämäkeen suuntautuva ravi. Elastinen, erittäin tahdikas ravi, hyvin ylämäkeen käyntiä. Rytmikäs, joustava laukka. Rytmi, mikä menee läpi koko kropan. Hyvä mekaniikka etujaloissa.
Voiko omistaja tulla, tai en tiedä onko tällä lähestyvillä, mutta tämä tulee saamaan premium-palkinnon tämä varsa ja aplodit sille. Ja näin saatiin lisää tuomareita myös tänne kehään, eli welcome Maren Slender also. Kiitokset tälle. Varsalle ja Tammalle ja onnittelut omistajalle.